No moikka. Mä oon nyt tässä risteyksessä, Katja. Just lähtien, niin missä sä oot nyt? Miten niin sä et ehi? No mut ei se haittaa, mulla on kyllä sille aikaa, että mä voin venäällä tässä, siis se haittaa. No kun en todellakaan kävele, täältä on ihan aivan sairaan pitkä matka sinne. No okei, no mä otan sitten taksi. En ole. Joo, ei mitään. Kaikki hyvin. No niin, moido. Moi. Блин, не может. Terve! Mikä on, että satuit just tähän paikalle, kun... Siis tiedätkö, mulla loppu kännykästä akku ja ei täällä nyt ole ketään ja... Suvannon väylää 68 sinne mentäs. No oikeastaan mulla myös kyllä lompakko jäänyt kotiin, mutta... Minä jätän tämän sinulle pantiksi. Silleen, tiedätkö, että minä en varmana miten pölliä tai miksi minä toisaalta haluaisin. No voitaisko... Tai siis, että lähdetäänkö, eikö sullekin ole jo tässä niin kuin hoppu asiakkaita? Ei ole ollut tapana luottaa ryssää. Tarvitko se vähän niinku apua siellä kenties? Oli! Onko tässä penkin lämmitintä, kenties? Joo, on. Kiitos. Suvannon väylä, 68. B. B. Kuin Bertta. Selvä.